Haastakaa vittuu. Okei, mä en nyt enää kolmatta kertaa näin. Mistä se ampui mun? Ei! Ihme perse! No niin, morjes vaan kaikille. Mun nimi on Leinonen ja nyt pelasin tässä MV2:ssa Spec Opsia. Tää on hitteni tää tehtävän nimi ja mä yritin yrittänyt tätä tehtävää nyt vetää 20 kertaa tuolla, mutta mä nyt ajattelen, että mä oon nyt niin vituiks mennyt tällä, niin ja Tomas alkoi äsken jotain kuuta, niin mä yritän tehdä uudestaan koko videon. Tullut nyt vähän sitten harjoiteltukin tätä aloitusta, missä nämä jätkät on, niin mä muistan ainakin osan näistä. Vittu, ei tullut perfektappu. Sit tossa on yks ton tankin vieressä. Siellä justiinsa. Nyt täällä puolella ei pitäisi enää olla ketään muuta, mutta tää tulee sit pari jätkää vastaan. Siellä. Siellä. Ja sit se enelosella, mä heitän tosta, mä saan yhden tappu. Ja näin. Ja sitten oli vielä tuolla ollut pari jätkää. No noi on aina mulle ihan helvetin muinen ongelma tappaa. Jos ne nyt sais. En saanut granaatilla. Kiertää vähän sivusta. Ei vittu! Älkää nyt saatana tappako mua. Kuole. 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 Yes. Sitten on näitä yksi. Tämä tästä. Hehehe. Se onkin tää mitä? Missä se? Missä se elossa oleva jätkä? Täällä pitäisi olla vielä yksi jätkä elossa. Mitä hemmetti? Missä se meni? Tää kiva, koska pelkältä mulla on muuta kuin selkeä. No ei sit, ei täällä varmaan olekaan enää ketä. Tuolla tiellä tulee kolme jätkää vastaan. Olisi kiva, jos mä saisin kaikki yhdellä kudilla, mutta mä en onnistu siinä ikinä. Hop hop hop, hypi hypi hypi. Haha, onnistun! Winning! Mennään hetki aikaa kyykys. Kyykys ettei niin huomaa meitä. Mennään makaan. Ei no mun huomaa. Saisinko toi? Enpä jouduks mä nyt oottaa noin. Entä jos mä kokeillaan? Vai kokeillaan? Toi on kyllä sokee toi sniperi tuo tornis. Sokee mies. Itse minkä takia mä en ottanut tuot kauempaa ekaks tuota sniputtaa, jos mä voisin ihan rauhassa tappaa noin sen neloson. Hem, mä olin typerä, mut ees mitään nyt pitää ottaa. Ti, mennä pois. Typerän näköinen jätkä. Tää on kyllä pikkasen turhauttava tehtävä vetää yksin miljoonaa kertaa uudestaan. Ja mä äsken mä pääsin tossa loppuun, niin sit mä huomattiin, että tuolla ihan lopussa on vittu.
Perfect. Good night. Hei, tule takas. Kiitos. Se meni suhtkot nätisti. Tota... Kiitäs ylös ottaa. Missä me on? Ei siellä hiiparoi pari jätkää. Tuon on kaksi jätkää. Tuo sisällä oli mun mielestä yksi. Okei, mä otan ne kaksi toi jätkää, kun se tulee sisälle, mä saan sen helposti. Äkkiä alas, niin se tulee näkemään. Näin. Tuu vaan ihan rauhassa. Ja kukaan ei huomannut mua. Mä luulen, että voisin... Nyt mä otan noin kaksi yhdellä kudilla täältä. Teidät. Noin. Suut. Suut. Sitten kohti joku tulee sisältä ulos. Tota se. Se. Tulis ulos. Missä sä oot? Eikö se oli vissiin sit toinen noista? Okei, ei mitään. 20 perfect tappoi 4 hyvää tappoa. No ihan okosta. Miten mä ottaa jo 5 minuuttia kestänyt? Mitä helvettiä? Okei. Okay. No ei vaan mitään. On kestänyt 5 minuuttia. Mä en tiennytkään, että täällä on vielä yksi. Niin ja tossa ei nyt ole enää ketään, koska mä tapoin siinä. Sitten seuraava on tossa ikkunassa oikealla. Tuolla on jätkä. No mihin mä tapaan sut? Mihin mä voisin tappaa sut? Mä voisin tappaa ton, kun toi menee vähän pidemmälle ton jonnekin nurmikolle päin. Mä voin tappaa ton. Menees nyt, täällä on. Ei ku auton takia. Siinä. Asi. Ja kukaan ei huomannut. Ei huomannut. Nyt tarkemmin taas, koska äsken kun mä pelasin, mut huomattiin täällä päin. Nyt pitää olla tarkkana sen, kun mä en halua, että mut huomataan taas. Okei, ei mun huomaa. Toivottavasti. Olis tuolla jäät. Ei. On. Okei, mä katson, mä saisin nää double killillä. Chiching! Ette huomannut mua, ette huomannut mua. Älkää sanoko, ette huomasitte mut. Mä niin toivottavasti näin huomannut. Onks siinä vajas nyt istuu jotain? Vittu! Saatana perkele! Pois! Miks mut huomattiin näin loppuvaiheessa? Ei näin. Ei näin. Okei. Okay. Ei enää tiedä, missä mä oon. Kai. Ei vissi. Tän tästä kiinni. Tää kohta tulee olemaan paha, koska mulla ei mitään käsitystä, missä nää sniperit on. Se, että, niin kuin, se ensimmäinen osa täällä, se nyt ei ole edes niin paha vielä sillä lailla. Siellä. Yksi. Mistä tohon? Tohon on ollut ehkä tossa jossain lähellä. Mulla on semmonen mielikuva, että tossa lähellä olisi joku. Ei. Ja oliks siellä? On. Katoin sitä vielä joku puoli tuntia. Tuot seinällä.
Nousko. Oi saatana, missä se on? Nyt et tapa mua. Jumalauta. Missä se on? Sovitaan, että se on tuolla. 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 Vittu, missä sä mies olet? Se en mä nää sut. Tappo, come on. Jees, mä sain se. Oliks se viimeinen? Sano, että se oli viimeinen. Come on. Ei ollut viimeinen, voi vittu. Siellä älä tapa mut. Mä sain sen granaatun, loistava. Sä olit viimeinen, etkö ollut? Ei ollu, oi saatana mene pöälä, älä vittu tapa mua. Montaks teitä on? Ei hemmetti. Montaks teitä on? Äiti. Okei, nyt ulos. Ei! Pois. Ei mennäkään ulos. Okei, se on varmaan viimeinen toi jätkä. Pakko olla. Ei se nyt sen enempää voi olla jätkä. Otetaan se tosta nouskopelta. Ei otetakka. Vittu! Kun mulla ei ole mitään käsitystä, missä se on. Se vaan ampuu mun. Mä en tiedä, missä se on. No, ei saatana, älä tapa mua. Vittu. Missä se on? Hei. Musta tuntuu, että mä näis. Yes! Se oli viimeinen. Oli se. Oliko se viimeinen? Sano, että se on. Se taisi olla. Nyt mua ammutaan takaraivossa. Noni! Woo! Yeah! Vaan 11 minuuttia. Aivan loistaa, mut hei. Kertokaa, jos te haluatte nähdä lisää jotain. Tämmöstä vastaavaa jotain Snipu Spec Ops -tehtävää tai jotain tällaista, niin sit mä voin tehdä niitä lisää ja toivottavasti nautitte. Muistakaa jättää kommenttia ja likea ja katsellaan seuraavassa videossa.